Hyvää päivää ja tervetuloa kanavalleni. Minun nimeni on Tubaa ja... Okei, seis. Ehkä näin 2 vuoden jälkeen tämän videon voisi päivittää. Hyvää päivää! Nimeni on siis Tubaa ja tuttavallisemmin Tubu. Ja ennen kuin heität tietokoneen ulos ikkunastasi nimeni takia, anna kun selitän. Otetaanpa nyt vaikka esimerkiksi yksi suosikkihahmoistani, Tails. Eli siis suomennettuna hännät. Ei kukaan meistä mieti Tailsia sillä tavalla, että joo, sen nimi on hännät, koska sillä on 2 häntää. Ei kukaan mieti sitä sillä tavalla. Joten jos me teen YouTube-videot, eli tubetan, ja mun käyttäjänimi on Tubaaja, niin älkää miettikö sitä sillä tavalla, että Tubaaja, tubetta, huono vitsi. Miettikää se yksinkertaisesti vaan käyttäjänimenä, niin kuin Tailsillä, niin hännät tarkoittaa vaan hahmon nimeä. Toivottavasti nyt sain selitettyä tämän. Ja nyt kun tuon pois alta, voimme keskittyä siihen, että kuka minä olen. Minä olen suomalaissyntyinen pelitubettaja ja mä teen aika lailla erittäin outoja YouTube-videoita. Mä voin jossakin vaiheessa tehdä jopa kollaasin siitä, että kuinka outoja ne videot on. Eli jos minulla on tullut kollaasi, niin käykää katsoa se, niin työ saatte erittäin hyvän mielikuvan siitä, että minkälainen YouTubettaja minä olen. Mutta joo, lähinnä nyt on tullut Minecraftia. PD-täkin tuli jossakin vaiheessa, mutta sitten se on loppunut. Unturnediakin on joskus tullut. Mä en muista, että mitä kaikkea mun kanavalle on joskus tullut, mutta ne ei ole pärjännyt yhtä hyvin kuin Minecraft, koska ihmiset näyttää tykkäävän eniten Minecraftista, niin mä teen totta kai siitä videoita. Ja joskus on saattanut pari My Storya tehdä, mä en ole varma, että onko ne kauhean hyviä, mutta joo, mä oon tehnyt tätä nyt kohta 2 vuotta, ja tää on ihan harrastus, ja mä tykkään vaan tehdä tätä, ja lähinnä se syy, miksi mä teen videoita, on se, että mä voin sitten joskus vanha katsoa, että joo, mä oon tällaisiakin joskus nuoruudessani tehnyt, ja mä mietin, että jos mä joskus rupeen pelaamaan Minecraft yksin peliä, niin mulla olisi sitten joku, joka voisi ehkä katsoa, kun mä en ikinä tykännyt siitä, kun Minecraft yksin pelissä kukaan ei nähnyt niitä mun rakennelmia, niin sitten mä päätin, että se on hyvä tapa, että sit kuvaa YouTubeen videota niistä. Mutta mä en koskaan ruvennutkaan tekemään Minecraft yksin peliä, vaan mä rupesin pelaa kaikkea muuta ja seikkailemaan ja tekemään kaikkea erittäin järkyttävän tyhmää. Mutta joo, jos te katsotte tätä mun kanavan etusivulla, niin on hyvin todennäköistä, että et ole vielä tilannut kanavaani. Hei, jos siellä viitit, niin jos sie vaan niinku meet siihen punaisen napin päälle ja niinku painat sit niinku painat sit! Niin, ja sitten tähän loppuun vielä semmoinen asia, että mä en itse asiassa koskaan kauheasti ole kiroillut omalla kanavallani. Ja siis se ei tarkoita sitä, että minun kanavalla henkilöt, joiden kanssa pelaan, eivät kiroilisi. Mutta itse henkilökohtaisesti en kauheasti kiroile, mutta henkilöt, joiden kanssa pelaan, saattaa kiroilla. Eli siis olkaa varovaisia, jos te ette halua kuulla kirosanoja näissä videoissa. Mie en maha sille mitään, jos muut kiroilee. Tämän voin editoida niitä, mutta mie on laiska. Tervetuloa kanavalleni. Jos et ole vielä juossut pois, niin juokse vielä kun voit. Outro, hieno tämmönen. Täydellinen outro. Joo. Eli siis, jos ei ole vielä tullut selväksi, niin mun kanava on aika outo paikka. Kiitos, että katsoit videon.